Morjesta. No niin, biokaasuautoilija lähtee tässä ajeleen ID4:lle. Ja ensi tuntumat tästä autosta, että ainakin yksinkertainen käyttö. Elikkä sanotaanko niin, että jopa tuntuu helpommalta lähteä liikkeelle kuin Tesla Model 3. Että tässä ei ollut kyllä mitään ihmettelemistä siinä mielessä. Tuo näkyvyys jotenkin hassu. Tässä on pilarit sillain niin kuin näkökentässä molemmin puolin. Kun ne on, että tämä on persoonallinen auto. Eli ei niinku tuu mieleen yhtäkkiä mikään Volkkarin malli, mikä olisi samanlainen. Eli tämä on ihan oman tyylisen. Se on riittävästi lähtevä auto. Ei tämän enempää tarvitse auton kulkea. 50 vauhtia. Ja tänne ainakin ääntä kuuluu enemmän kuin Audiin, mutta ne on näitä sähkö- ja polttomoottorimakuasioita. Audi-kuskina pistää silmään nämä halvat materiaalit ensimmäisenä, silleen vai mahan miten. Nämä tekniset laitteet ja muut, niin nämä nyt on tällaista pianolakka halpa muovia, mutta ehkä se sitä pitää aina jossain säästää, että joka paikka täynnä tätä saamaan. Designi autos muuten hyvä, avara tilava, ei ylimääräistä, se on oikea suunta. Ratti mukava, sama juttu. Muovinen tämmönen kiiltomuovivaikutelma on aina mikä pistää silin. Korkea auto. Siis kaikin puolin hauska peli. Mennään tästä seuraavaksi ajaan tuonne vähän moottoritielle. Katsotaan miten tällä autolla pääsee ja sitten liikkuu tuolla vähän kovempaa. Mutta tässä tällainen pienissä nopeuksissa vaikuttaa oikein kivalta. Saako apumies jostain istuun lämmittimen pois päältä? Mä en ainakaan löydä ihan heti. Okei, sieltä näyttöä operoimalla. Rupes niin lämmittäen niin kummasti tässä. Ja vähän tästä rampilta, että kun tämä niin menee eri tavalla kuin Audi. No. Tällainen nopea tuntuma, että tuo Volkkari on tehnyt sähköisen voimalinjan suhteen kyllä aika hyvää työ. Elikkä tää on kyllä ihan niin kuin teknisesti loisto, jos ajattelee Teslaa kun ajo. Niiden tai Tesla ei tarvi kyllä hävetä. Tossa Tesla nyt liikkuu paremmin ja saa niinku tämmöstä räväkämpää liikettä, niin se on oma lukunsa. Mutta jos tähän joku veti GTIllä vähän niinku sillä lailla lujempaa, mutta sillä on kesäkelit. Tulee mieleen kätty tästä autosta, kun ajelin kättyllä, kaasukättyllä ennemmin tuossa niinku useamman vuoden ja sitten vaihtoi Audiin. Tämähän on niinku palais kättyyn takaisin, että et niinku tilaa auto ja muuta. Mitäs siellä takapenkillä, onko siellä ääntä? Onko Audi hiljaisempi? Okei, takapenkillä. Joku Audis kuuluu. Audin takapenkillä on ääntä, joo, se on totta. Mutta tässä etupenkillä istujat ovat yhtä mieltä, että Audi on huomattavasti hiljaa. Jaha, tää oli joku kaistavahti reagoi. Tässä on niinku selkeästi, jos Teslaa niinku kävi ajamassa ja siinä oli se iso näyttö ja muuten, niin kyllähän se niinku, kun siinäkin on autossa säästetty joka paikassa, niinku tässäkin, niin siinä kumminkin se korostui se designi ja se näyttö ja tekniikka ja siinä ei ollut säästetty, niinku tässä on siinäkin säästetty. Eli tässä ei ole paikkaa, missä ei olisi säästetty. Tämä on ehkä se oleellisin ero tuohon Teslaan. Tässä on 204, kun tässä on nyt hevosvoimia. Tuossa kaasuaudissa on 170 ja ainakin tässä nyt kun ajaa, niin kyllä mä Audissa on enemmän tehon tuntua valitettavasti jostain syystä. Ehkä mulla on kaasulasit päässä niin paljon, mutta en mä tiedä. No joo. Siis kun tää on niin erilainen, sähköauto on aivan niin erilainen, joo. No niin, morjesta. Tultiin ID:llä tähän kuvailemaan autoa tähän Riihimäen
yllättäen kaasua, kaasutankkausasema. Tässä on ruuhka koko ajan, tässä käydään hakemassa biokaasua hyvin. Mutta tässä tulee nyt samalla katsottua sitten, miltä tämä auto näyttää ulkoa päin. Ja ensimmäinen ajokokemus, vähän ristiriitan. Sanotaanko niin, että Tesla on autoja, tai sähköautoja, ID on vähän niin kuin perusauto. Jotenkin voisi kuvitella vielä edullisemmaksi perusauton, mitä se on. Koeajoauton hintalappu on kuitenkin 59 000. Ja oven kahvat on uudenlaiset, eli teiltä alta. Onko tää niinku puolisähköinen vai miten teiltä olisi? On, joo. Penkit. Tämmöset ohkaset. Täältä löytyy USB-laturit taakse. Siis tää autohan on tilava täältä takaa. Kun jättää tämmöset niinku hipistelyasiat kokonaan sivuun, niin tää autohan on tosi kätevä, tilava. Mutta samalla ei ole kättykin. Eli kun kättyllä on ajanut ennemmin, niin siinä on ihan sama. Se on aivan huippuauto käytettävyydeltä. Tää on vähän niin kuin sama tunnelma tulee tästä ID4:stä monessa mielessä. Takaluukku vaikuttaa oikein tilavalta. Tässä on niin kuin auton selkeä vahvuus. Isot tilat. Sitten mennään tänne nokkapeliin. Mitähän tää on syö? Tuleeko joku auttaa tän nokkapelin kanssa? Mä saan. Pojat, ratkaiskaa te toi niks. Kato. Hetkinen, sehän näytti ensin, että se olisi joku moottori. Mutta eihän siinä ole. Ai täällä on tämmöset härvet. Häh? Ei pysy ylä. No siinä on keppi. Kato, tää on oikein vanhanaikaista. Niin kuin tämmöstä keppimeiliä. Toi näyttää perinteiseltä volkkarin kytkimiltä, ei mitään erityistä. Ja tää sisusta on varmaan joku lisävaruste, mutta täytyy penkistä sanoa, että ei ainakaan tukevuudeltaan ole samaa luokkaa kuin Audin sporttipenkki. Ja sanotaanko niin, että aika lähellä varmaan Tesla. Teslan Model 3 tulee vähintään yhtä hyvä penkki, ainakin vakiovarusteena, kun siinä ei niitä valita, kun se on se mikä se on. Täällä on sitten tämmönen lokero. Tää on aika iso tila. Katsotaan, tää olikin kätevä homma. Tää lähtee irti tämmönen. Noin, ja sieltä tulee sitten niinku normaali säilytystila, jos ei halua juolapulla. Tää on ihan fiksu. Joo, elikkä nyt se teki jotakin. Joo, oli päällä ne virrat, kun me lähdettiin. Nyt mennään niinku alusta lähtien. Eli häiriö. Mikä häiriö? Valot. Kertoo jotain. Noidaanko tuosta isosta näytöstä jotain tuosta valon liittyen? No, miksi oliko nuo istuinlämmittimet, laitoinko ne päälle? Miten? Ei, se automaattisesti. Siis se menee itseksien päälle? Okei. Okay. Joku asetus, joo. Ne onkaan mukavia tuommoiset asetukset. No hetkinen, mitenkä tää menee poispäin? Joo. Heti kun mä menin koskeen tuohon näyttöön, niin rupesi olemaan elämä. Okei, no nyt löytyy. Vika, dynaamiset kaarevalot. Selvä. Ja häiriö, auton valot. Mitähän toi kertoo? Auton valoissa on vikaa, mutta pitäisikö muuten jotenkin tehdä tälle asialle jotakin? Ei tää kertoo pikkuseikkoja. Jatketaan matkaa. Jarrut rutisee niin kuin autos yleensä pitääkin. Tesla on jossakin onnistunut, täytyy sanoa. Onhan se tehnyt sen käyttöliittymän siihen autoon niin kuin kerrallaan semmoisen kuin se pitää olla. Siitä on varmasti ollaan montaa mieltä. Kyllä tämä joku kompromissi tämä Volkswagenin käyttöliittymä valitettavasti tuntuu siinä. Että jos nyt laittaa Juman kautta käyttöliittymän niin, että se on koko auton sydän, niin tekisi sen sitten kunnolla niin kuin Tesla on tehnyt. Laukkua suosiolla, mutta ei oikein tiedä, että pitääkö tätä painaa lujaa vai hiljaa vai meneekö nämä hipasemmalle vähän. Joo. Tästä on niin vaikea löytää, että miten tätä kuuluisi käyttää.
Joko se langat on Android-autolla alkaisi toimimaan, kun tuo musta toi näyttää? Se lakkas. Lakkas, joo. No, jopa tän sanoo. Kato, kaistavahti toistakin jotakin, en tiedä mitä. Löydäksä tosta jostain paljon, tää vie nyt sähköä täältä 100 kilometriä? Niin, tuohon kulutukseen liittyen. En tiedä, 25,5. Minkälaisessa ajossa tää sitten vie vähän? Mä en tiedä oikein. Mä oon ajanut tässä nyt moottoritiellä, moottoritien ulkopuolella. 50 ajanut tänään. Tää on niinku mun normaalia aju. Eikä, ja nyt mä en aja moottorita tosiaan lujaa, vaan mä ajan talvinopeuksia. Niin tota... Missä vaiheessa toi kulutus voisi tuosta tippua? Nyt ei ole edes talvi. Eli tota... Vois kuvitella, että nyt pitäisi mennä aika päälle. Tää on niinku tämmösen normaali kulutus. Mutta tää nyt on tunnin koja jo, että vaikea näistä lopullisia johtopäätöksiä vetää. Normaalisti on ajanut ja 25 kilowattituntia 100 kilometrillä. Ja jos tän akun koon kattoo, niin ei tällä kyllä mitään tommosia matkoja ajeta. Taisi lukea, että kysytään nyt vielä tuolta myyjältä, kun viedään auto takaisin, että mitä se on mieltä. Pakitetaan auto, kun ollaan koja jo saatu päätöksen, niin tonne tota myyjä saa sitten hienosäätää sen sitten paremmin. Koja jo päättynyt ja hyvä tunnelma. Auto on varmasti monelle hyvä, mutta hintalappu on sen verran kova, että mä en näe tällä, että mä maksaisin tällaisesta autosta enemmän kuin tuosta Audista. Niin, ja mä tiedän, että se liikkuu yhtä vähillä päästöä, niin ei ole sitäkään syytä. Joo, no niin. Nyt palattiin takaisin biokaasu-Audin kyyttiin ja mennään. Myyjän kanssa juttelin tuosta rengasmelusta ja toimintamatkasta. Niin vastaus oli se, että toimintamatka riippuu ja kulutus siitä vähän kuljettajasta, että sen mukaan se vaihtelee. Että se oli niin kuin vain, että jos mulla meni nyt 25 kilowattia tunnissa, niin ehkä jollain toisella voi mennä 15. En tiedä. Se on mieleen, eli se BLTP-lukema kuulemma on vain semmoinen niin kuin hyvä arvio. Niin munkin mielestä. Mutta esimerkiksi mulla tässä kaasu-Audissa mun VLTP-lukema on just hyvin lähellä se, mitä mä ajan, vaikka mä ajasin kuinka päin tällä vuoden. Eli se ei paljon muutu. Eli se muuttuu korkeintaan 0,2 kiloa per 100 kilsaa. Sen verran se voi heilua suuntaan tai toiseen. Niin sen mä ymmärrän. Mutta jos sulla toleranssissa heiluu 10 kilowattia, niin se on jotenkin hassu plus sitten siihen se talvi-ominaisuus päin. Ei mennyt myyjän selitys mulle siinä mielessä kyllä läpi. Ja toinen oli rengas melu, kun mä sanoin, että oli vähän äänekäs tämä auto, niin se sanoi, että mistä se ääni tuli, mä sanoin, että no renkaassa tietysti. Niin se sanoi, että no ehkä se korostuu sen melu, kun siellä ei ole moottorin näytämättä. No ei mennyt sekään selitys valitettavasti kyllä läpi. Kun ei tässä Audissa tätä moottorin näytä esimerkiksi 50 vauhdissa enää kuulu. Eli ymmärrän myyjän vastaukset, eipä siinä oikein paljon mitään muuta voi vastata, mutta... Että antoi käyntikortit, ruvetaan sitten just tehdään tarjousta, mutta siihen on aika pirun pitkä matka, että tarvii tarjousta lähteä tekemään. Että ID:stä maksaisi enemmän kuin tästä A5.